ensi kesänä vietämme asuntomessuja Kouvolan Pioneeripuistossa ja meillä on tässä vieraana Kouvolan asuntomessuhankkeen projektikoordinaattori Heli Vartiainen. Mä haluaisin kysyä sulta, Heli, että minkälaisen asuntomessualueen me ensi kesänä Kouvolassa näemmekään? No aivan ihastuttavan asuntomessualueen. Et meillä on siellä vanha varuskunta-alue. 1910 venäläiskasarmeiksi on alettu rakentaa meidän Pioneeripuiston asuntomessualuetta ja nyt se saa rinnalleen sitten aivan uusia omakotitaloja, paritaloja ja rivitaloja. Niin upea miljöö ja ihana sisältö. Ja mä oon kuullut myöskin, että siinä ihan lähistöllä virtaa toi Kymijoki. Minkälaisia virkistysmahdollisuuksia toi alue asukkailleen tarjoaa? No Pioneeripuistohan itse asiassa saa nimensä siitä asuinalueen takaa alkavasta virkistysmetsäalueesta. Ja siellä ei kerta kaikkiaan kyllä virkistyminen loppu, että siellä mahdollistaa lasten leikit, kaikenlaiset urheilutaktiviteetit, pyöräily. Talvella siellä on myöskin kyläyhdistys pitänyt yllä hiihtolatua ja polkuja riittää ja hyviä metsäpohjia ja tietenkin se Kymijoki siinä sitten vieressä, että olen monta kertaa nähnyt siellä pojat kalassa ja pyöräilemässä ja sitten siinä sillan toisella puolella niin pääsee Kallioniemen tanssilavan vierestä myöskin uimaan ja yhteislaiturille. Kuulostaa tosi idylliseltä ja parastahan siinä on, että kaupunkikin on ihan lähimaastossa, että ei joku kuutisen kilometriä Kouvolan keskustaan, eikö niin? No joo, pyörällä pääsee nopeasti. Onko tänä kesänä asuntomessulla jotakin uutta, jota me näemme? Jotakin, mitä ei aiemmilla asuntomessulla on nähty? No Korian Pioneeripuistohan nyt on sitten sen uuden ja vanhan yhteenliittymä. Että historialliset kasarmit, tosiaan venäläiskasarmit 1910-1930 siltä väliltä rakennettu. Ja niitä saadaan nyt sitten messukohteiksi mukaan. Et se, että pystytään näyttämään rakentamista ja asumista hyvin erilaisissa muodoissa. Ja totta kai sitten myöskin semmoinen hieno asia, mikä meidän asuntomessuilla tulee näkymään, niin on nämä Virkkulan kylän uudet pientalot, joissa on tarkoitettu, että yhteisön tuella asuminen kotona onnistuu mahdollisimman pitkään myös iäkkäämmille ihmisille. Että kodinomaisessa asumisessa se Virkkulan kylä on sellainen, että siinä on yhdessä talossa 3-4 asuntoa ja yhteistilat, jolloin sosiaalista ja hyvinkin semmoista yhteisökeskeistä elämää pystytään viettämään hyvinkin paljon. On sangen perinteistä, että asuntomessulla on myöskin oheiskohteita. Miten Kouvolassa, mitä oheiskohteita Kouvolan asuntomessuilla on? Onko ne jo valittu? No on valittu ja siinä nähdään sitten Kouvolan tehdashistoriaa. Eli totta kai ensimmäinen, jos lähdetään nyt sieltä pohjoisen puolesta liikenteeseen, niin siellä on meidän Unescon maailmanperintökohde Verla. Ja siellä tietenkin on pahvimuseo, joka on tavallaan silloin, kun se 100 vuotta sitten on lopetettu, niin se on jäänyt niille sijoilleensa ja kohteena aivan mieletön. Ja sitten lähempänä Kouvolan keskustaa, nyt sellainen vähän viimeisimpien tuulien, ei kovin montaa vuotta vielä ole ollut, Taideruukki Kuusankoskella, joka on UPM:n vanhoissa tehdasrakennuksissa uutta elämää löytävä ruukkikylä. Erittäin mielenkiintoista putiikkia ja vähän makupaloja ja sellaista mukavaa lifestylea löytyy sieltä. Ja sitten Ankkapurhan kulttuuripuisto Anjalassa, eli lähdetään lähemmäs Kotkaa. Sieltä löytyy sitten nuorisoleirejä. Kannattaa muuten huomioida, jos tulee nuorison kanssa leirille tai messuilemaan Kouvolaan, niin Ankkapurhassa on nuorisoleirejä, päiväleirejä, jolloin lapset pääsevät luontoharrastusten ja aktiviteettien pariin ja aikuiset pääsee leirille sitten asuntomessuille vaikka. Mutta siellä siis Ankkapurhassa on myöskin sitten Anjalan kartano ja museopuolta, virkistyspuolta sekä myöskin majoituksia. Eli hyvin erilaisia kohteita, vaikka samanlaisia tehdasmiljöitä vähän ovatkin. Eli tehdasmiljöitä on otettu erilaiseen käyttöön sitten ja sitä saadaan ihailla. Mä tässä seuraan, että kova vilinä on käynyt tuossa sun selän takana. Mitä kaikkea ihmiset tuossa tekeekään tässä meidän asuntomessujen pisteessä? No meillä on siinä suurta suosiota niittänyt asuntomessulippujen arvonta. Ja totta kai tällä hetkellä matkamessujen ajan meidän messuliput on -10%. Niitä voi ostaa sekä tästä pisteeltä että netistä. Ja tällä hetkellä myydään myöskin sitten jo historiaviikon historiakierroksia, joille voi ostaa lipun etukäteen
Ja silloin pääsee kiertämään sitten Korian pioneeripuiston historiakierrosta oppaan johdolla ja syventämään sitten tätä historiatuntemusta alueesta. Onko me ymmärtänyt oikein, että niitä on rajatumpi määrä näitä historiakierrosten lippuja? Kyllä joo, historiakierrokset ja kaikki muutkin kierrokset, mitä meillä tullaan asuntomessuilla oppaiden kanssa tekemään, niin niille on se tietty määrä, jota kierrokselle aina otetaan mukaan. Ja sitten kun kierrokset on täynnä, niin sitten ne ikävä kyllä on täynnä. Kiitos tästä projektikoordinaattori Heli Vartiainen ja hyviä messupäiviä täällä matkamessuilla. Kiitos paljon ja tervetuloa messuille ja Kouvolaan. Kiitos.